Nytkö pitää ruveta frägäämään? Joo, tää kyllä. Armoton Freginaattori. Ruthless. Mikäs meidän plääni nyt on? Tapetaan kaikki. Kaikki! Kumpi skaan pitää AT, kumpi B? Kumpi pitää AT, vai B? Aata, mitä? No niin, vietu bis hei vihti. Aata ja B. B. Niin Btä. Siinä nurkalla vähin läheltä. Siihen helppi jäi silloin. Mä sanoin sitä boksin takana, se on boksin takana. Sittu. Joo. Pitäisikö meidän squadin mennä A:lle päin? Joo, mennään vaan. Älä tätä teet. Eläks me nyt pitää näitä? Älä tätä B:tä pitää. Tulee käytävästi. Keit. Vasemmalta tulee keittiöstä. Ulkoa tulee. Tää aan taakse. Noilla on 7 pelaajaa. Fuck. Se sai se yks sai kenkä sitten. Tulee täältä. Kuinka monta? Mistä ne tulee, kun mä en nähnyt ketään? Tänne peilijä tulee yhtään. Jos tulee niin tuot C:n ulkoa. Ai, alle tulee käytävästi. Siellä ulkoa, niin nää on kaikki. Antaa olla ulkoa. Meni kiipis tonne kallion päälle. Se on sillä OV yläpuolella. Antaa olla siellä kalliolla, niin sieltä saa, jos ei me C:tä ottaa, niin ei pääse mihinkään sieltä. Hyvin spooneja. Tuli kaksi sisälle, yksi kuoli. On täällä. Kuuli. Niin tulee vielä yksi. Yksi tulee vielä. Sieltä käytävästi. Hyvä. Tulee. Yks äijä kyttää B:n oveen ulkona. Tulee. Ne pääsee alle. Tänne tulee B:lle katoa. Pääsi B:n alas. Aha! Se on tossa kallion päällä B:n ulkopuolella, oven ulkopuolella. No otetaan jää sitä käytävästi. B:n alas tuli tuolta. No, tuo B:n ulkopuolellakin yksi juttu, se on siihen heti kallioille klitsannut itse. B:n alas tulee varmaan kummastakin portaista. Mä en sano vielä ketään tarvitse. B:n alas, B:lle tulee. Joo. Tulee olla B:n kallio sieltä, hän klitsannut tänne ylös. Okei. Okay. Mulla on kyllä ihan ihme pyssyä enempi sen niinku... Joo. Oikeella säännöllä veet. No ei nähtäis. Joku sä oot litsannu sinne pahasti. Sitä ei saa ammuta, kun siinä on sellanen näkymätön seinä. Tässä siitä pitäis tulla rangaistusta, jos glitsaa. Mä en tiedä, onks toi. Saat tästä se A. Joo. Ei lähe. Hyvä. Jätä aata taas. Takaa käytävä tulee yks. Ulkoa tulee porukkaa kans. Vittu tuo ulkona kallion päällä toi Andrew B. Ulkopuolella. Keskeltä tulee sisälle. Kaksi ainakin. Keskikäytävässä alla. Keskeltä on kaikki keskellä. Keskeltä tulee. Vieläkin se Andrew on siellä kallion päällä. Mennään käytävään, tulee käytävästi. Vittu, siellä oli kallion kaksi. Maksu nostoo. Ja nurkan takana. Hyvä. Fuck. Yks tippu.
Tee lähtee. Me kuulee. Ai fuck. Aalaan porukkaa. Panokset loppu. Fuck, mä panokset loppu. Merkit. Fuck. Nice. Hui, rappuisin. Tulee aika. Peen alakerros. Aika huonolla väkeä. Joo, kolme ei jää. Joo, kummallakin suunnalla. Ajaa. Peinalla kerrassa on. Opin vielä. Peinalla kertaan ihan tää. Peinalla kertaan tulee lisää. Yksi kaikki tuli siellä. Ylös. Yksi tuli kyllä ylös. Lähti sinne oikealle kiertään ton. Tää varmaan kohta tota allalta. Mitä vittua? Se kyttää sinne rappusten yläpäässä. Se on perkele. Nyt nopea pitää saada liikkua. Nää, mies vaikka! Ei persi tullut takaan. Alfa-alulla on se takaa. Räjähtyykö seinäpaskat? Mä en kyttää tää B-n ulkoa. Mä käyn vaan tuonne alle, kun ne kaikki on vetässä sinne. Pitäis saada nopeasti A-takasta, ettei mennä. Hyvä. Saatiin tiputettua nopeasti. Mä menen takas tuonne B-lle. Joo. Pidän tää B-n ulkoa. Kallio ulkopuolella. Fuck. Supporti B ulkopuolella ovella. Aa, käytävä. Keskeltä tulee sisälle. Alhaalta ylhäältä. Hyt! Ai! Siellä keskellä. Se tulee vielä, tulee. Aan nurkalla. Aan tulee sillä nurkalla. Tulee kohta A:n käytävä. Oo, oh, keskellä oli väkeä. Keskeltä tulee aivan helvetissä. Supparit tulee keskiovesta sisään. Ei, käytävä. Nyt tulee, nyt tulee. Liatu bis. Thanks. Pellon. Pihalta tullu. No, tippu ainakin yksi, kaksi. Lisää B:n alhaalla, kaksi tyyppiä niissä. Nyt siellä on niitä melkein puolet tiimissä B:llä. Joo. Tippu. Oo, oh, B:n alakerros. Kaksi tippu, yksi on jäljellä vielä alhaalla. Kaksi on revives. Kolme. B:llä kyllä. Love. Post patch. Sori, paska revive. Kiitos. Oli ihan hyvä nosto. Mä otin tän C-itestä. Aa, lähtö. Oi, mitä? Onks se siellä kopissa? Pää. Se oli B:n yläpuolella yksi. Joo, perkele. Oi, konsoli päällä. Uhu. Siellä on monta siellä alla. C lähtee, pitäisikö ottaa toinen takaisin näkkiä. Keskeltä. Nyt tulee. Toinen. Sain yhden. Toinen. Toisen. Joo. Ei että, toi oli tullut sitä kahviin pää. Tarvis lippuu. Mennään oikein tämmöstä. Mä menen antakoon. Joo. Tulee B:lle siitä ulkoa. Käytävästä kolme jätkää. Sain yhden. Hyvä. Nyt tulee A. Meillä on meidän koko tiimi alla. Alhaalla. Kaksi tulee B:lle alas. Portais B:llä. Perkele. Ainakin kaksi. Kolme.
Fuck. Yläkerros. Osa. En pääse, eikö päästi näin helposti. Sorry. Ei nyt. Paskana. Sitten ehkä jotain hyötyä kuitenkin. Killasista. Oi saatan. Keskeltä tulee ulos. Joo, mä huomasin. Tuo alhaalla väkeä vielä. Oh, yläkerros B. Siinä pihalla on. Pitkää käytävää ylhäällä B. Millä defeillä? No näköjään. Defeillä on. Peruskauraa domimatsas. Rakee kuitte. No sekin lähtee, kaikki lähtee. What the fuck? Lähtikö kaikki? Joo. Nyt nopein hakkaa. Joo. Toi tiketit lähtee hyvin äkkiä muuten kohta. Toi joku rohkee striimis he mainit, että vastustajilla on visi DLC-aseita käytössä. Et koittaa ihan niillä. Niin, niillä on. Niillä on F2 tonnista ja L8-6 tonnista. F2 tonnista ainakin. Niin. Ja muutenkin, jos ne glitsaa sinne vuoreen, niin sekin on nyt vähän pannittavaa. No, ei jaksa ruveta valittaa. Mainitte sitten lopuksi. Nyt tarvis lisää lippuja. Joo, tuo A pitää nopeuttaa. Joka on Alek. Ottamme tiketistä niin nopeasti. Tulee pitkään keskeltä tulee. Me oltiin ihan vitusti. Mä oltiin melkein 60 tikettiä meitä kiinni. Jos... No niin, että B lähtee äkkiä takaisin. Tulee A-sta keittiöstä ja käytävästä. Täällä on heti vaikka kuinka monta. Vittu, A lähti taas. Motherfuck. Pakko se on se otakas. Oi, yläkautta tulee B:lle alas. Joo. Taas tuli. Tulee A:lta. Ulkoa tuli B:lle, nyt on alakerros B:llä. No, tää menet nyt kiinni ja menee ohi. Joo. Niin tekee. GBM, get back here! Find me! Objective Bravo has been neutralized. Siellä on välillä yksi portas nyt. Revas toisen. Oi! Joo, ei revas. Vittu kun on tiukka. Oi! Se A-tias on nopea takas. Niin pitäs. Jep. Siellä on keittiössä yks kemppäri. Jäkää se B-mä sai A kyllä. Tai sitten ei. Meillä koko tiimi on. Ei. Mä yritän saada tässä C-en tuurilla. Vittu, niillä on kaikki se A-alla. Nyt pitäis toi C-käydä hakeessa. Mulla on, se tulee nyt, mulla on fiksas. Niillä on kaikki A-alla, niin nyt toi C. Mä otin C. Hyvä. Pitäis vaan pitää sitä. Mä oon yksin täällä, et kaikki mä tuun sinut kaveriks, mä tuun kaveriks. Joo. Ja huomaa, että niillä on B tai C. Helvetti, sillä oli vielä yksi. Nyt ruvetaan pitää ulkolippuja B. Tulee, meillä on yksi porta. Tulee varmaan lisää helvetistä. Siellä tuli lisää sen B:lle. Okei. Mä muuten. Pitäkää ulkolippu. Ei tarvitse mennä B:lle. C lähtee, se lähtee, se lähtee, se lähtee. Siellä on monta. 3+. Sä menet aika hyvin kiinni. Joo, ohi meni jo. Nyt pidetään tää A. Menkää koko skuori tänne, menkää toinen skuori sinne. Vielä vitusti jengiä tulossa. Hyvä. Oli taas. No ne on siellä lipulle. Jaa, ne sais. Yritätte vaan pitää se A ja B. Yritetään. Sitten on näköjään jotain ruuhkaa tulossa tänne B:lle. Oho, vittu. 3 tappoa yhdellä granaatilla. Äkkiä alle, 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 alle. Lietuvista ei ole käytävää, on käytävää. B:lle tätä tulla käytävää, sitä pitkää käytävää pitkin jalakautta.
Alkaa. Ja ulkoa tulee kanssa monta jätkää. Vittu, kun toi Lietovista tulee koko ajan jostain perisestä. Se alakerro se meillä. Joo. Jääkää B. Joku voi kyllä tonne C:lle. B:lle tuli alhaalle, lipulla. Pane alla yksi. Mä tuun alla. Fuck. Ulkoa tulee paljon. Aha, A lähtee. B:lle tulee yksi kaveri. Jes, hyvä. Nyt on tiukkaa, et... Oh, fuck. Oh. Nyt ei voi enää spavni oikein. No, kaikki pystyy spawnaan kerran nyt vielä. Saa. Toistaiseksi. Tai no joo, niin. Niin no miten tehdään? Nyt vaan PT ja C:tä kämpitä. Ei. Tahtoa ettei spawne. Pitää kääntyä. Minä spawnaan nyt tän pistä. Joo, spawni vielä. Fuck. No niin, siitä tosikin vitusti. Ai ei mitään. Määrästä vähän. Häpiä tuli tästä. Aika tiukkaalle. Ottakaa joku tiketit ylös. Joo, no tota oikeastaan mulla talletuu nää tonne Robalevin kanssa samalla. Mut mä nyt nappaan siihen puoli minuuttia. Hei, kysykää sit F2 tonnisesta. Onko se 50 vai 100 tiketin sakko? Eikö se siellä ESL:ssä lue ne sakkomääräykset? Joo, niinhän se. Sakkoja. OSL. Tuosta tota. Mihin tota nyt verrataan? 5-5 Obliterion. Konkurssi. Eikö se oo siitäkään kiinni, että se on F2 tonne, niin kuin Assaultilla ylipäätään on ne 5 riflejä, mitä saa käyttää. Sitten oli se L86-akkonenkin oli supportilla käytössä. Ja... Joo. Eikö se RPK-12kin on DLC vielä? Kun se on RPK-74M ollut ennen, se muutettiin RPK-12. Tai pelkkä RPK-ksi oli. Ja voisitte kaikki ottaa bulldogit ja sitten sorry about that Matias. Pingi 104 vai? Kaita Olivi. Näin se. Hyvä tietää. Mä lähden tänne C:lle. Mutta kaikki noista. Miten sinä on nopeesti tappu kaikki? Rappusista alas B:lle tuossa. Ei oo enää. Tuli selkä B:lle. Tulee pian ehkä alas, ei tuukkaan, menee kesken. Nyt lähtee. Tuli selkää tulee. No B:llä tuli yksi tyyppi, myös selkä. Joo, B:llä on. Thanks. Täällä on 3 sitten kesti 4 sekkeen. Puu sammutti valoa. Tulee käytävä. Aha, se on siellä pikkuhuoneessa. Takkaa tulee kesken. Tää vittu.
taas niillä on... Jumalauta! TAC-ase käytössä. L6A2. Niin se on kyllä joo. Vittu! Nyt koko ajan siellä B-llä nyt spavnaa. Mikä se oli L86A2 vai? L85A2. Ei kun 86, koska se on supaatiase. Okei. Okay. Ah, niin joo, mä muistin, mä mietin sitä assaltia. Ei jättä. Laaseri. Se oli supaatiase. B-llä kertamme neljäs. Ja sit on R2 B-llä kerta. Niin on R2. Niin on DC. Sekin on DLC-ase. Entinen RPK-74M. Pitääkö CTB-t? Yritetään ainakin. Ui, ui, kallio! Kalliolla enemmänkin tulee alas siellä. Siellä takana vielä yksi. Ahle ei varmaan kovin monta on. D-Lite hoiti sieltä. Yhden joo, mutta sieltä tulee vielä yksi lisää. Kalliolla nyt varmaan on... Fuck, vieläkin on kallio. Vieläkin tulee kallion takana vielä lisää. Peele. Kui voi ampua näin paljon ohi? Metrin verran, puolen metrin syöttö. Mitä? What the fuck? Hän ei oo valmiiksi paskana esiin tiputti. Mitä vie tosiaan? Joo, kääntää vähän. Haastavaa nyt on. Käsin. Ui, ui, tulee paljon sieltä alta. Kuka meni sen kallion päällä? Joo. Jers on selkään, se menee sinne mistä tulti. Aka kautta tulee alle. B alhaalla man. Vittu, sä et vielä yksi lisä. Joo, ja nosti kuin kuori ylös perkille. No, tää on kyllä ihan huolet pata. Joo. Kyllähän tää nyt... Vähän heikolta näyttää. Millä vitulla? What the fuck? Onks se osi? Siellä kamato ajaimoa käyttää vielä RPK:ta, vaikka sekä ei Kion DSE on se China Risingen. Joo, niin on. Tänä on ajatellut siinä, kun ne on puhunut ESA-säännöistä, kun... Se on oikein, no se kuulostaa tosi hauskaa. Ja muuten kuin vähän sakkorangaistuksia tiketteihin. Tänä puhutaan, että siellä säännöillä pelataan. Niin, mutta hävis. Se ei lähti. Täällä niinku... Lee sitä keskitunnelia alla. Tää pingi on ihan törkeä täällä koko ajan. Niin jo. Koko ajan pomppii. Välillä 100 ja välillä 70. Mulla on väli 200. Ei, mä katselen, että täällä on... Ei tuollakin aika hyvät välillä noin ketlossit. Välillä käy oranssi ja välillä kunasella se väket loss-merkki. Joo, se Saksan servo oli kyllä paljon parempi. Oh fuck! Että näillä on niinku pieni etu tuossa pingien suhteen. Ei saatana. Kaikki yksi vielä sykkästä järkyttäneet kyllä niin järkyttävän huonosti. Takaa tulee alle. Se on hyvä, kun huomaa oikein takaa on, kun joku eikä jaksa edes kääntyä siihen suuntaan. Ulkoa tulee C:ltä tänne B:lle päin. Vittu. Onko pitää se A:n sieltä, niin kaikki ohi. Nyt se motitus keskelle, niin saadaan tiketit taas A menee. Mitä? A:lle tulee vitun paljon sakkoa.
Alpha. Eelle tulee yläkautta. Se tuolla nurkassa on. Koko ajan pomppiin. 48 välitonkin. Pistohilla perseis. Alhaalla peillä. We have now taken objective Alpha. Voitte koittaa sinne selkeä vaan seinä, ettei mene sinne pelmään. Tulee sitä pikkukäytöä. Vittu. Vittu, kun tää tulko ei näyttänyt sisällä. Keskellä on ei. Ei oo enää. Hieno homma kaikki liput. Jep. No nyt kun sais bleedattua. Kun sais vaan bleedattua hyvän aikaan. Ei! Perta saa viedä. Tää tulee Perta kautta ulko. Ulo. Ha. Ha. Aa meni. Menee molemmat A ja B. Jäätä mä nostan niin lähden heti bossille. On siellä kopissa varmaan toinen. Oh, siinä on heti RPK:lla siellä. RPK? Niin, RPK. Ei oo totta. Nelko 20 pikettiä perässä. Pitää nopeuttaa toi. Ja siinä ottaa se. Voisi siitäkin mainita sinne chattiin, että se on DLC-ase. Ja mikä? RPK. China Rising and Vision. Kalli on päällä ulkona. Siellä A on ovella. Yksi. Joo. Ne tuli aalit sisäkin takaa. No ei helvetti. Metrin päästä ohi. Suuha. Kallion päällä on väkeä. Yksi ainakin saatu pois, ei oo enempää. Joo, mä tiputin sieltä yhden. Joo. Yritetään se. Meidän päällä on yksi. B-llä selkään tulee. Selkään tulee. Selkään tulee. Alta selkä. B-llä pelkään. Ulkoa. Se on heti sen nurkan takana, kuka siinä on. Ammo sitä kukkulutta yhden sen. Tuli helat niin loppu, ettei mitään rajaa. Perkele. Ui, alakerras teillä pitkällä käytävällä. Teillä. Teillä on säkkiä. Teillä on lipulla. Taakse, takana, takana hiesä. Se menee. Alpha on siellä rapusis. Peillä alhaan. Pikkuhuoneessa on peillä. Kaks. Meillä lagerista tulee Anna. Joo. Vieläkö se käyttää RPK? Alakerta. Tuon. Aha.
Vielä ettei jäädä. Sissus me ollaan paljon perässä näissä lipuissa. No alla. Niin saa vaan pidetty. Kertoo auttaa. Ui! No, mitä helvet? Pala on vasta siinä käytävästä heti keittiöstä. Tää kiertää totta kai. Sekin lähtee. Renaat. Ui! Meillä on alakerras. Vittu. Ja yläkerras joka paikassa. Sit vaan se baby. Se kun sais takasin. No, ulkoa tulee alle peltä, se on sieltä. No. Siinähän se oli. Pitää C-tä ottaa, katsotaan ne. Objective Charlie has been neutralized. Objective Charlie is ours. We now control objective Charlie. Voi liatu viis. B. Alakerta. Oi, ulkoa tulee C:lle alta. B:n alapuolella tuo käytös. Lähtikö joku sitä C? Jaa, nyt se C meni. C lähtee. Pertalo on perkeleistä. Minkä nyt on yskodisit tästä B:tä? Edellä tippeellä. Joo, B:llä ollaan. Jop. Ui. Tuo on B:n takana. Alakerras B:llä. Mä voin pysyä tällä A:lla nyt. Tähkäraat. Pitkällä käytävällä on. Rappusta menee ylös. A:lle tulee rappusesta. Joo. Oho, A:lle tulee. A:lle menee läpi. Joo. Vittu tätä pingiä. Here's your medkit. Rakkautta kaikille. Oh. Sitten pidetään kaikki koko loppuun asti nyt. No nyt vaan pidetään liput. Tuo on vittu. Peilaa siellä alhaalla, rappustajalla. Joo, no, kaikki paljon nyt on kuolemat. Vähän kämppi fiilistä. Fuck. Nice. Meillä on aika monta, ei enää. Nyt pysytään näissä asemissa, niin... Meille tulee... Aa, vittu. Auto-keittiöstä tuli yksi. Kaatus näköjään. Lähtö kaataa enemmän. Kiitos. On nyt tärkeämpi. Edessä. Vaan käy tämän. Onko tässä yksi spawni ottaa vielä? Ei et. Tähän puin squadia alle. Jaa, nyt tulee selkeä. Siellä tulee kalliolta. Sain pois. Joo, se on siinä. Joo, joo. Mitä mä olin 60, reilu 60 tikettiä perässä. Jaha.
paskaa peli. Ootteks te sopinut? Onks teillä vielä mappia? Tää loppu siis. Oh, okay. Ootteks te sopinut jotain uusia matseja? Ei ole. Downissa pitää vain sitä kahta lippua pitää, että se yksi, mikä on siellä alempana. Onko se nyt C vai A? Miksi muuten lähti pelaaja pois? Siinä on se, se B-lippu on se tärkeä. Siinä on melkeinpä kaikki siinä. Ja sitten yrittää pitää, muutama yrittää pitää sitä ulkopuolta siellä kaitella ja ampua sieltä. Sieltä pystyy ampua C-tä ja B-tä. Striimissä höpötetään kerrostalon kokoinen myötähäpeä vastustajatiimiä kohtaan. ES-säännöt ja rankit servu, ei näin, ei vittu näin. On toinen jännä, että niinku sanotaan monta kertaa, ei mitään merkitystä. Joo, onks se 5 minuutin tauko tosiaan niinku sieltä joku sanoo? Joo. Joo. Aika hyvin katsojia tuossa Twitchissä. Ei, ai joku vitti katsoikin tätä. 34. 34, me ollaan julkiksi. Julkikset. Siellä on joku lockheadi vetänyt jo ranteet auki. Nyt toi pistää vaan sorryä toi, joka käytti RPK:ta. Mikähän se oli vähän niinku sille F-tapistamisessa. Auta, nyt tulee kiukkusteksti. Jätti liusvit sorriinsa. Joo, mäkään kanssa sorriin kyllä. No, eihän se homma hoidetaan. Pidä sit pistää vaan sorriin, et sanat, se on vaan sitten tikettirangaistusta. Kova FPS vastaheitolla, karmeita pelata noin heittelevällä FPS:llä. Aika hyvin, että toi droppailisi 60 alaspäin. Niin, mut hei vanha 6970 AMD. Se, kyllä se itse asiassa droppaili tossa edellisessä mapissa aika paljon. 40 heittelyä jopa allekin. Vaikka RPK ei olisi niinkään overpower, mutta siinä on kumminkin lipaskoko 40, että kumminkin se putien määrä lippaissakin jo vähän vaikuttaa. Eikö se ole isompi? Se on peräti 60 vai mitä siinä on? Se on RPK 12 vai 60. RPK, eli vanhaa 74M. Ja on 40. Minkä takia joissain Twitch-streameissä ei voi valita laatua? Nytkin mä katon tuota, vaan onks toi live-juttu, vai mistä se johtuu? Ei se siitä oo kiinni. Olen miettinyt samaa.
Siis esimerkiksi tässä striimissä, niin nyt niin mä en pysty valitteen laatua sille videolle. Vois ton chatin niin kun takia pitää sitä auki ja pistää se vaan lowlle niin kun ihan vaan sen takia. Kun ei voi valita. RPK isn't so overpowered anyway. Niin, sehän on ihan hyvä syy. Kyllä se vähän, että jos siinä on se 40 kutia on ja sulla tulee 4 tyyppiä vastaan, niin sä pystyt vaan pistää sen napin pohjaan ja kaikki 4 tyyppiä vastaan. Jos siinä on vielä hidas V-reitti, niin kaikissa sä vedät se lippaa hyvin nopeasti tyhjäksi. VSRPK. Täällä just striimissä joku höpöttää, että chatti voi pop-uppaa irti omaa ikkunasta. Niin voi sieltä jostakin yläreunasta. Joo. Joo, nyt se on se. Eiku hetkinen. Niin, tuolta joo. Eiku hetkinen. Pautsu. Joo. Vettää pelkän chatin vaan tuohon. Nois. Mitä haivin tiilaitilaiset 30. No ei se kauhean kaukana totuudesta ole. Niin se oikein lukemaan 25. Niin. Tai se yleensä 40 päällä pysyy. Onko toi Silent Death jo randomi? Hampu puskaa vähän yllä puolella. Ei, ihan oikealla puolella. Ei jää. Kato vaan. M82 löyti. Onko tää se uusi balansseri nyt? Ihan oikeesti ihmis vaan. Winning team joiner. Aha. Onko meillä kaikki paikan? Silent Death on ylimääräinen, se ei kuuluisi mun mielestä olla täällä. Plus tosiaan vähän sekaisin noi tiimit vielä. No kato, kun toi privaattiservo, toi on ihan ranketilua. Mut kuka niiltä on tippunut sitten? Joku on tippunut pois. Tänne pääs random. Kyllä! Me lähdettiin liveä, meillä on vielä random pelaaja tuolla meidän tiimissä. Se vaihtui just. Me kak... Niin. Hyvin. Oi, hila. Mistä mä tullu vihilla menee? Missä? Tuolla. Eikö toi Silent on randomi? Onhan se nyt. Oo. Oh. I like it here. Niillä puuttuu joku. Ottakaa redi vielä pois. Kampo teko. Easier said than done. Mä kyllä yllätyin, kun mulla hajosi toi mun 7970 GHz ja nyt mä otin tilan, että on 670 ampin, niin tää pyörii yhtä hyvin. Nehän on melkein sama. Eni hirveästi eroa. Niin, no mulla oli se Matrix sitten, 7.9 GHz, niin ainakin noissa tota niin Heavenissa, ainakin Heaven Benchmarkissa, niin häviää aika reilusti tää 670.
tässä päivässä, niin toimii yhtä hyvin. Niin, semmonen pikku vinkki, että tässä pystyy tuota squad hopata toisen. Jos tuntuu, että oma squad on kuollut, niin voi vaihtaa squadin nopeeta ja ottaa sieltä spawn. Joku teillä on niinku 4-4. Joo, 4-4. Jos ei. No niin, ready. Nyt kuollaan. Niin, tuo C-lippu on tässä mapissa vähän turha. A, T ja B-tä saisi piettää. A, B, joo, kyllä. Siellä C-llä on niin kusiset ne spawnit. Tässä on se, kun sinne, jos vihollisesti ihminen osaa hyvin, niin ne pystyy jumittamaan tuonne C-lle spawnit. Vittu, me lähdetään C-päädystä. Ei just. Mä koitan vettä Ace sinne. Se on paljon paskempi. Oi vittu, olisi pitänyt ottaa Ace. Ei, se on vähän toisaalta paremmin tässä oman pitsikö. Niin, ei tässä, tuossa joo, ei tässä se. AEK on kyllä oikein välttämättä. Meidän koko Legion Go tiimi kuoli tuohon. Jäipä kuoli. Puolet vuosi. Se lähti. Vittu pojohtia se. Hyvin lähti liikkeelle. Joo. No toi C takanakin jo. No mä menen tänne alle. No ei se käyttö. Tai en tiiä. Ehkä mä pidän tän aikaa. Mä tulkaan saan. Eiköhän me olla jo valmiita ja kunnon ESL-matsei. Kyllä. Siinä on helposti ESL-vaniin vaan. Fanatikkiä kaikkea vettä koppaa vaan. Ihan turhia. Ui! Me tulee 8-5 vastaan vain. Mä oon ollut aina tosi huono tässä mapissa. Mä oon itse kyllä niinku tota Varselin fani melkein. Mä en näe siinä mapissa mitään. Et näe. mäkään en näe siinä yhtään mitään. En mä kyllä näe muutenkaan, mutta... Oho. Jaa, tuleekohan vielä tän vuoden puolella Tigreitti-päivitykset? Eikö se syyspäivitys ainakin pitäisi tulla, mutta se tulee varmaan erillisenä se Tigreitti-päivitys. Se tulee varmaan pari viikon sisällä. Ja kovaa settiä sit, kun just näissä matseissa, niin 60 Hz tai jopa 120, jos on 10 pelaa. Sitten oli siltä Battlen on sieltä hyvä se testi, että... responsiivisempi kuin Sessi. Vittu. Mä pitäis varmaan ottaa toi B. Joo. Ui, selkä. Sitä käytävällä on. Joo, ne tulee sitä alikulkua. Joo, alikulkua just. Varmaan tulee alikulkua. Boksures. Joo. Joku heitti lähti kannalta. Alle 2-1. Etin 2 naattia ja sen 3. Ketkä pääsee lähtee alle, mä pysyn tässä B:llä. Alle. Ui, ui, kesken tulee ihan sikana B:llä. Alikulkua. Joo, B-lle tulee rankasti väkeä. Joo, B-lle on paljon väkeä. Sain 2 jota B-lle. Joo, niin tosiaan vitusti. Vittu, ne on aalit nyt. Tulee kohta ottaa alttaa.
Joo. Kuka meiltä tippui? Ransko. Selkään tulee meille. Ottakas. Joo. Ihan törkeät lagi. Et mulla tuli pari lagia pikkeistä. Kuka tippu? Joku teiltä. Ei ainakaan meiltä. Pick it up! Ransko tippu. Me ollaan kaatrekti. Fuck. Thanks. Puskee, puskee vielä. Fuck. Ihan viitosti väkeä tossa. Mitä siitä se muistutti teille? Bussin puolet. Oi! Vittu mikä spaani. Tuijotti suoraan näitä laatikoita, ei nähnyt mitään. Vittu. Eikö sä pysty tuota niin spawnissa päättää mihin suuntaan sä katsot kun sä herät? Oi. Oi saatana. Jotenkin. En ainakaan ikinä kuullu semmosesta. Kuten tää muuten mäkin. Siis tossa oli Jack Fraction videolla justiinsa siitä, että tota... Tää on tosi paha lagi koko ajan. Kun sä oot kuollu, niin sä pystyt vaikuttaa siihen niin suuntaan. Siellä pikku nurkes. Jaa. Kaks revaat. Hyvä. Tornissa on tuo siellä. Hyppäs pois sieltä tuohon. Se sama tyyppi joka on siellä tornissa LMGllä. Kämppä tossa aalla, no eikö vielä. Oh! Sehän osui hyvin. Tää on hienoa, että naatista voi niinku revvaa, ei. Siin palas vaikka tylhä. Aalle meni yks. Mä menen tää C:n takaa yli. Se on tossa C:n pois. Mitä kun mä en edes tiedä mistä on. Hieno kun on tässä B:llä ja... Just. Se ei elää kerta. Kolme. Alle tulee. Tulee vielä yksi. Aalla on, aalla on. Sitten B siitä käytävästä. B:lle kyllä alikulus. Juu, kaksi tyyppistä alikulusta. Mitä? Mistä tuo naatti tulee? Aina masentavaa, kun saa comeback bonus. Ui! Teillä on siinä konttien välissä. Niin on, perkele. Äsken mua pistää 60 tikettiä jäljessä koko ajan. Heille tulee... Hyvä. Nostakaa ne moksu. Ei pakko. Sinne C:lle ei tarvitse turhaa pusheta ihan lähelle. What? Pysyy siinä vähän matkan päässä.
Ei alikulku. Meille tulee iso tietä. Se tien puolella varmaan kaikki. Joo. No me löystä liikkuu. Vaan mistä puskasta se nyt ilmestyy? Joo. Puska rönkärin. Siellä puskissa on porukka. Nykiks teille? Joo. Joo. Alo, saatanasti lys. Niin fiksu olo. Mitä vittua? Jos meidän pelissä ei ole mitään ideaa. Ei niin. Nyt tuolla on taas pelkkiä kuolemia. Tuolla on kaks kulman takaa. Arva. Kolme. Jep, siitä paljon hyötyn. Objective Charlie, now lost. Yks se antti. Now control objective Bravo. Onko me välillä pomppata jäljellä vähän taaksepäin jotenkin? Se tulo on kyllä ihan vitusti turbaa. No vähän. Mennäänhän nyt laittaa tuon pettä. Se lokero alako silloin ihan hyvin, mutta... Niin alko. Meillä periaatteessa meillä ei ole ylhäällä tai missään koko ajan kukaan sit suojamassa näitä lippuja. Kaikki vaan juoksee randomina tuolla lippuilla, niin sen takia ne pääsee näin dominoimaan meitä. Jep. Heitä pidetään sieltä ylhäältä aika hyvin. Pitäis olla kaksi hetkeä tuolla vasemmassa reunassa koko ajan tuolla kentällä. Siellä sivustalla. Siitä pystyy pitää B-tä aika helposti. Siitä pystyy pitää B-tä. Ja pitäis olla just pari tyyppiä sit tossa ylhäälläkin tossa ylikulkusilla lähettävillä. No, seuraava menee vaan pelaamisen iloista. Juu.
saa tehdä maailman ennätys. Mä oon pelannut liikaa Diablo-merit, niin teleporttaa äsken. Painoin nelosta, ottaa pallet esiin. Se on mun wizardilla teleportti. Ei saatana. Silloin kun Diablo tuli, niin tuli tehty melkein 1000 euroa massia siinä silloin alku. Joo, se on ihan helvetin hyvä homma, että ne poisti se auction house, se pilas sen pelin ihan täysin. Sehän, siinähän joskus puhuttiin, että auction house ei vaikuta drop rateen, niin myöhemmin sanottiin, joo, että kyllä se vaikuttaa. Että jos auction house on paljon myynnissä jotain, niin sitä ei tipu paljon sitten pelissä. Nyt se on kyllä ihan eri peli, se on ihan saatana hyvä kyllä nykyään. Mä en näe, se on liikatoisto. Mm. No tokihan se vaatii sen, että tykkää semmoista pelata. Paljonko se maksaa se lisälevy siihen? 30 saa kinnukuinnasta. Mitä? 30 saa kinnukuinnasta. Vieläkin niin kallis. Juu. Ja Battlenet ei omalta sivulta joskus ollut 40. Fuck. Meille tulee alikulku. Tää on tää kyllä pelkkää aihtia. Jos me saadaan tuo B ja C vielä toisen kerran, niin meneekö ne kaikki itten taakse? Joku päivystämään. Joku semmonen, joka saa ampua. Hiljasto. Niinpä. Joo. Kukaan ei osaa ampua. Mä suljin itteni pois äsken. Taktisesti suljin itteni pois siitä. Niin. Nyt pitäis pitää kyllä kaikki. Ne tulee nyt se toista puolta, kun me ollaan kaikki tällä puolella näitä rakennuksia. Menen tänne ihan kylkeen tänne, mikä tää nyt on tää walkway, mihin mä aina menee kaikissa hienoissa matseissakin aina henkilöön. Tääs me ollaan johossa. Joo, mä just kattelin. Mekin vissi pelaa aika löysin ranteen, ettenkö ne käytännössä just voittanut tämän. Ha, tornissa on se walkway lähe. Joo, siis tää on joku glitch in the matrix, että me johdataan nyt. Kun piirretään nää asemat, niin nyt ne ei päästä sieltä C-ltä veke. Joo, mut yks on siellä kyljessä. Yks on siellä kyljessä siellä. Aallon purkkaa. Aallon purkkaa. No niin, se on siinä. Miten kahtas? Pysykää nyt osa siellä, mennään nyt muutama vaan kattoo tonne. Siellä on yks vai kaks? Kalo kaks. Meillä on. Puskissa on. Aa vittu, sori. Meille tulee. Joko ne tuli heti kolme kerran. Puskissa on äijä siinä P vieressä. Tulee teille paljon sorttia. Vois kertaa antaa. Joo, spawnas siihen puskamiehen. Tulee takaa. Joo, ja ESN kanssa. Jumalauta, äijät on johossa. Toistaiseksi. Älä saatana sanoa ääneen. Alla yks. Kaks. Tarpeeks monta olutta alla, niin alkaa toimia tää peli. Mm-hmm. Ja tuli sinne C-lle nyt ihan helvetisti P-llä. Jep. Helvetti, helvetti. Voi vittu, suoraan granaattis pavus. Joo, mä pääsin onneksi alta pois. Hmm.
Ne on nyt käytännössä just tässä samoissa poteissa, mitä me oltiin äsken. Jep. Me ollaan pääskunkaa. On samalla tavalla. Tulee. Voi vittu. Aamenee. Hei, se isä lailla naho. No mitä? Tekee karnaattia sinne. Fuckin hell. Kuinka paljon tässä peellä on tän muutaman laatikon ympärillä äijä? Liikaa. No ei, perkein ladat ollut. No tippu. Ne just, nyt menee taas, jos tuolla ylhäällä sivuilla ketään, niin ne pääsee meidän taakse koko ajan. Oi, sen takana on, sen ihan takana on tässä. Hyvä, tippu kaikki. Ja siinä ihan keskellä sitä lippua on porukka. Tekee ne granaatti joo. Siellä on väkeä taas varmaan. Toinen edestä. Ja käytetään mä meidän vielä. Ei helvetti. Joo. Fuck. Bell. Isa. Ala. 1 2. Hello, perusti sattu. Hui, se on enemmänkin. Mihin mä spawna sinne? Toki keskellä puukatusta. Tees mun naama, ette se ei. Ammui sen ruumista sitä ilmasta. P lähtee. Seellä yksi. Meillä on yksi ainakin. Mitä? Tuos. Varo. No toillekin puolella. Hei, nyt tarvitaan toinen lippu takas. Fuck. Joo, lietuvis pistääkö se häkkäällä? Joo, se laittaa kyllä. Oh. Näet? Saanko nää pingipomppaa ihan persästä? Tää pingipomppaa on nyt ihan järjetöntä. Joo, no, mulla on 100 välillä. Ei vittu yhtään lippu. Pääsee ihan rauhassa hakemaan. Pakettinen kortti jos mut. Siinä on tiskin takana yks. Missä? Ah, selkää alikulkutunnelissa. Alikulkutunnelissa teen. Ulkoauto tulee alle. Alikulkutunneli rappusi ylös. Huh? Mä en laittu. Ja nyt ne on siellä. Se boostal. Fucking hell. On kyllä paska round.
Oho. Tuonne sivuun tarvitsis kyllä populaa. On se nyt kumma, kun ei tiipuu. Kiertää sen spawnien taakse yksi. Meillä on nyt kaksi. Tai kolme. Jumalauta, kyllä se vaan niinku päähän tulee, vaikka tää kaiteen toisen puolen yrittää olla. Mä hoidan. Säkällä. Fuck, siellä on taas. Siellä on toisen puolen nyt kaksi. On siellä enemmänkin, se on kolme ainakin. Aa, lähti. Oho. Hei, Yixiang! Tuo mitä ihmettä. Ihan käsittämätön äijä toi lietuvis. On joo. Tässä saatana. Joo, kun mä näin, kun tossa mun eessä alla tippuu, kuka se nyt olikaan, niin mä menin sinne... Niin, niin mä olin sen... Saatana... Minkä ihmeen kaappien takana, niin hyppäs suoraan ja suoraan siihen ja tiputti heti. Ja mä olin sun takana. Mistä vitusta niinku... Jää, panostu. Yksi jäi tolle. Aalla vahtii 2-3. Joo. Jaha. Sitten pistää YouTubeen noin videot, ne voi nimetä vaan Muro Peppu Räiskaus 1, 2, 3 ja 4. Kyllä. Sieltä tulee helvetin moni lössy. Ylä ja sitten sitä pitkää sivua. Mutta ei siinä toivottavasti näitä tulisi lisää, on tän niinku helvetin hauskaahan tää. Joo. Se on ihan eri. Se olisi vielä mukaan, kun voittais. Niin. Tässä kohtaa saa ainakin porukan kanssa tosi aina pelata. Yes, yes. Kiitoksia vaan. Kiitos. Jossain vaiheessa voisi ottaa NKLK vastaan Muro, saatana. Siitä tulee okay, Muron perisen raiskaus. Niin tuleekin. Onks mä tarpeeksi sun serveriä? Muro on melkein kaksi. No siis meillähän on serveri. Niin. Sorry for F2 tunninen. Toi oli oikeesti toi servoni ihan... Noi pingit pomppii ihan törkeästi. Ei kyllä sen takia hävitty, mutta ärsyttävää se oli. Niinpä. No joo, kiitoksia vain. Mä lähen. Moro. Mäkin lähen. Ei tältä saa lähteä.